Siellä on tuolla puut. Mä en pääse kontrolloittaa tuolta vähän siihen. Ei mitään. Suoraan ei, se menee mopo. Älä tota mugi tuu siihen mun eteen. Joo, sorry. Os. Vasemmalla puolella sinne talossa on yksi. Miten mä en vittu muka osu tohon tyyppiin? Nyt on mun päässä. Hei, pys liik. Miten on oikein? Hei. Nyt on. Siis siihen ammuttiin joku kuuslaakiin selkeä, kun se oli knokattu ennen kuin se kuoli.